Morjesta! Tänään me mennään kurkkaan Galaksin pallon studioon. Noniin. Ootakas. Tänne sisälle. Haloo! Mun pitää ehkä soittaa jollekin. Nyt päästy sisälle. Uskomattoman hieno. Ai niin joo, tänään ei ole kilpailijat vielä paikalla. Kuvaustiimi vasta harjoittelee. Mut nyt mennään tutkiin studioa lisää. Siis... tämän luulis näkyvän kotikatsomon asti. Ajatuskohan tää mun koti? Se olisi aika hieno sisustuselementti. Jatketaan. Hei, käydään koittaa toi katsoma. Onko toi joku semmonen palkintopalli? Elikkä minulle. Ai ette, kun tuntuu hyvältä. Kiitos. Ja kiitos. Ah, tuntuispa hyvältä voittaa. Eiköhän se ole muitten heiniä tässä kisassa. Tää tässä on kamera. Vähän eri kalustoa kuin meillä tuolla haastevideoissa. Mä en tiedä, mahtuisiko tää edes meidän studio. Ja sit tästä tätä voi Okei, no niin mä en koske. Jatketaan. Sitten täällä on lisää kameroita. Täällä on ihan sairas määrä johtoja. Täällä on ammattilaisia. Täällä on valoja. Ei varastu johtoa sieltä! Okei, nyt alkaa olemaan aika etsiä Ella, kun mä haastan sen superkisaan. Ei tuossa Ella! Ella! Tässä teillä on makea studio. Mikä meininki? No hyvä, meillä on ollut ekat kuvaukset. Me ollaan karsittu kaikki joukkueet. Mä lupaan, että me on ihan huikeet Mimmi-joukkueet tänä vuonna. Ja sit huomenna me kuvataan eka lajitaito jakso. Jalkapallo ja sit lentopallo. Mitäs kaikkia muita lajeja täällä oli? No niitä lisäksi koripallo ja säpä. Et tänään me ollaan treenattu säpä ja koris. Et meillä on tämmönen treenipäivä, että me testataan kaikki tehtävät ja sit vähän viilataan, jos siellä on joku vielä väärin. Mä mietin tässä, kun on tää korikin valmiina, että miten se otettais pienis kapa? No joo, se sopii. Mä itse asiassa meillä on tässä viivat. Ja tässä on semmonen peli, että 30 sekuntia aikaa, sit sä lähettää ekaa viivalta, heität ja sitten nousee vuoro. Ja jos sä saat korin, niin sä menet aina seuraavalle viivalle. Okay. Ja se, joka pääsee niin kuin pisimmälle, niin voittaa. Tää on aika helppo setata itekin, jos haluaa kokeilla haastaa jonkun kaverin. Niin. Mitä tää kuulostaa? No, mähän on siis aina valmis haasteeseen. Ja mä oon saanut pientä treeniä tässä lähiaikoina. Okei. Okay. Joten mä oon täysin valmis. Eli mut on kyllä haastettu sitten. Eikä mennä. Haluatko sä lähteä ekana? Joo, mä voin vaikka olla eka. Kattokaa tätä. No niin, vähän lämmitellään. Okei. Oot sä valmis? On. Aika alkaa nyt! Oi! Yes! Mä seuraavalle viivalle. Kato, mä oon ihan... Oi! Ei! Oh. Ihan päässyt. Okei. Kato, mitä sä käsitit siinä välissä? Kato nyt, oi, ei! Tekniikka kunnossa. Ei, kun emme vielä tänne. Mä meinasin huijata. No, tää on sulle vaan pahempi. Mäkin ihan lapasit tää. Oh, mä en tiedä, kumpi voitti. Millä viivalla sait? Kolmosella. Meikäläinen pääsi kakkosviivalle, elikkä Ella, olet haasteen voittaja. Kiitos, mut haastakaa te meidät, päästäks te 30 sekunnista pidemään. Mä luulen, että te pääsette. Tää oli ihan superhauskaa. Ihania kuvauksia teille. Kiitos. Ja hei, me nähdään taas ensi videossa. Moikka! Mua!